Hyvää huomenta! Eilen tuossa illalla tuli semmonen idea, että voisin tänään kertoa teille tästä mun välidietistä. Viime videossa mä kysyin, että kiinnostaako ja teitähän kiinnosti. Niin tässä videossa mä tuun kertomaan vähän siitä ja sitten näytän teille, että mitä mä syön lepopäivänä. Söin tuossa aamupalan ja siihen tuli 2 kokonaista kananmunaa ja 140 grammaa valkuaisia. Ja sitten kasviksia. Semmonen setti tänä aamuna. Kävin just tekee lenkin ja nyt mä ajattelin, että mä voisin näyttää, että mitä mä samalla ostin ruokakaupasta. En kyllä siis hakenut koko viikon ruokia, mutta vähän lounastarvikkeita. Paljon salaattia. Sitten kaurahiutaleita, vanlaittia, kokiszeroa. Raijuustoa, palsternakka, bataatti, kanaa, parsakaali, silmusalaatti. Sitten täällä on tomaattia, suolakurkkuu ja energiajuoma, mutta ne nyt mä oon tähän pöydälle. Okei, tää ateria ei näytä niin hyvältä, mitä tää maistuu. Mutta siis siellä alla on salaattia, tomaattia, avokadoa, sit siinä on nuudelia, silmusalaattia ja kanaa. Ihan täydellinen. Ja kaikki tarvittava tässä lautasella. Okei, ja pitää vielä lopullisesti pilata tää ulkonäkö. Eli laitetaan ketsuppia. Lupaan, että mun dinneri on vähän ehkä upeampi, mutta hyvää tääkin on. Meikkailujen ohella päivän eka kofeiiniannos. On onnistunut tosi hyvin vähentää kofeiinia ja en oo itseasiassa tällä viikolla juonut kun yhden kahvin. Se on aika kova suoritus mulle, joka sitä juo parikin kertaa päivässä plus sitten aina kun energiajuoma niiden päälle, niin se on kova suoritus. Ajattelin, että huomenna käyn hakee noita kahvikapseleita lisää. Ne on siis taas ollut loppunut, eli se on myös yksi iso syy siihen, että miksi sitä kahvia ei ole tullut juotua. Vetän semmoisen linjan, että en hae mitään takeawayka. Niistä tulee tosi iso summa niin kuin viikonkin aikana, jos pari hakee päivässä, niin olen nyt ottanut ihan kokonaan semmoisen kahvilakon. Mut on ollut kyllä pelottava huomata, että miten esimerkiksi siis päätä on särkenyt ja on ollut väsy, kun ei ole juonut kahvia. Ja se kertoo ehkä siitä, että nyt on korkea aika pitää vähän taukoa ja vähentää muutenkin niin kuin kofeiinin saantia. Täällä on välipalan aika ja samalla kun mä syön, niin ajattelin, että voisin vähän tulla nyt kertomaan tästä mun ruokafilosofiasta. Tää lusikka, missä tää maanvähkinä voi on aivan taivaallista. Eli tosiaan tällä hetkellä mulla on välidietti menossa ja mitäs tätä nyt on kestänyt? Pari viikkoa. Tää on viikko 2. Ei nyt viime viikonloppu, vaan sitä edellisviikonloppu, niin söin ihan vapaasti ja en punninnut ruokia ja söin siis ihan mitä niin kun teki mieli. Leipää, ihan perusjuttuja ja mahtui sinne sitten herkkujakin. Ja tosiaan mun välidietti alkoi silleen, että tiputettiin noin 200 kaloria niin kuin treeni- ja lepopäiviltä. Sitten tuli menkat, mikä on ihan luonnollista meille naisille. Ja paino nousi niin kuin dietin aloituspäivästä 1,7 kiloa. No, valmentaja sitten heti sanoi, että kyllä se siitä lähtee tasaantumaan ja että sulla on nyt vaan kroppanesteinen ja stressi on ja menkat ja kaikki tämmöiset vaikuttaa. Mulla oli siinä tää asuntohässäkkä, siitä sitten ehkä ensi videossa lisää. Niin tosiaan luotin valmentajan sanaan ja siihen, että kyllä tää tästä, se paino olikin tippunut pari kiloa yön aikana. Ja se oli aika semmonen niinku, että meniks mun kroppa rikki? Tai puntari rikki. Ei nyt kroppa ehkä, mutta puntari. Ja nyt se on sitten oikeastaan tullut ihan hyvin alas, että 3,2 kiloa nyt 12 päivän aikana, joka on totta kai niin kuin aluksi nestettä.
se siitä sit rupeaa tasaantuu. Ja tulee tietenkin päiviä, milloin se saattaa nousta ja se ei oo tämmöstä se lasku. Vaan se menee niinku näin ja sitten se menee sinne alas. Tarkoitus ei ole nyt missään nimessä pudottaa painoa tai mitään, mutta totta kai sitäkin niin kun lähtee, kun lähtee rasvaa ja nestettä. Mitä mä sanoisin, ehkä aloituspainosta 5 tulee lähtemään. Tavoitteena siis on tässä nyt vaan saada katsottua, että miten kroppa ottaa dietin vastaan ja että mitkä jutut toimii mulla. Mitä sieltä alta sitten kuoriutuu mahdollisesti näillä lihasmäärillä. Tai mun mielestä on hyvä periaate niin kun ennen kisadiettiä kokeilla välidiettiä, että vähän sit tietää, mitä niin kun tuleman pitää. Täällä on saatu syötyä ja nyt tulin ruokalevolle ja jatkamaan vähän höpöttelyjä. Sen, minkä haluan sanoa, on se, että en tuu kertoa tässä mun esimerkiksi makroja, koska ne on niin yksilöllisiä juttuja, että sillä ei ole niin kun mitään väliä käytännössä. Tällä hetkellä en itse asiassa tiedä mun kaloreita tällä hetkellä. Ne oli ennen tätä kyllä niin korkeet, että sieltä on varaa pudottaa. Ja se on hieno juttu, että on saatu nostettua ne niin kuin niinkin korkeaksi, mitä ne oli. Ja mitä tulee herkutteluun, niin no tietenkin dietillä nyt on ihan eri asia, eikä siihen kuulu mitään ylimääräistä, mutta normaalisti mulla on yksi vapaa syöntiateria. Totta kai, jos tekisi mieli, niin voisi niin kuin enemmänkin syödä ulkona. Tää on hyvä näin ja ei tuota millään tasolla stressiä tai semmoista ahdistusta punnita ruokia, joten sen takia teen sen myös, vaikka ei oltaisi dietillä. On sit helppo reagoida, jos tulee jotain ongelmia kropan kanssa, kun tietää tarkalleen, että mitä syö ja mitä ei. Niin on sitten ne työkalut siihen. Tää tulee kestämään kesäkuuhun asti. Riippuu toki, että miten kroppa reagoi ja miten se rasva lähtee sieltä palamaan. Kuinka nopeasti. Mitään pikadiettejä ei vedetä. Ne ei oo hyväksi. Kisadiettikään ei oo mikään pikainen. Ja sitä tässä nyt on tarkoitus harjoitella. Ja ei haittaa olla tässä nyt nälissäni. Tällä viikolla ei ole kyllä ollut nälkä. Viime viikon lopulla oli nälkä, mutta silloin se paino teki sen jäätävän laskun. Nyt ei ole kyllä taas sit ollut yhtään nälkä. Mun mielestä saisi olla kyllä vähän kovempikin. Tai vähän jotenkin rajumpikin ehkä. Mä aina sanon, että missä vaiheessa ei saa olla niinku liian mukavaa. Niin ehkä tästä taas sitten tehdään jotain muutoksia. Mutta treenimäärät on sen 4 puntia viikossa. Ja lepopäivinä sitten 30 minuuttia aerobista ja sit mulla on tällä hetkellä 2 kertaa treenin, tai 2 treeninä viikossa 10 minuuttia porraskanetta. Sitä mä toivon. Se on ihan lemppari. Okei, mikä siinä on, että ajattelee, että okei, vielä on aikaa, että pitää syyä, mutta sitten se ateria on semmonen, mikä vie aikaa paistua. Ja nyt mulla on 10 minuuttia, että mun pitäisi syyä ja mun pitää paistaa vielä jauheliha ja noin bataatit tuolla uunissa. Mutta eiköhän tää tästä ruvetaan tekemään. He ovat täydellisiä. Kattokaa nyt niin. Vähän palo, mutta ei pahasti. Siinä on kasviksia, bataattia, palsternakkaa ja jauhelihaa. Video alkaa olemaan enää iltapuuroa vaille valmis. Toivottavasti saitte tästä nyt sen, minkä halusitte ja kerroin tarpeeksi hyvin, että mitä mä syön. Ja vielä se piti tulla sanoa, että vettä mulla menee noin 3-4 litraa. Voi mennä treenipäivinä vähän enemmänkin. Jalkatreenipäivinä mulla on joskus saattanut mennä semmonen 7 litraa. Ja nyt tota veden määrää sit vähennettiin, koska se ei ole hyvä juoda sitä niin paljon. Kello ei olisi 8 vielä. Mä oon aivan poikki. Aattelin tehdä iltapuuron ja sitten mennään nukkumaan. Ei siis tässä ei nyt ole enää yhtään mitään järkeä. Mennään tekemään iltapuuro. Kiitos kun katsoit videon. Mennään ensi videossa. Hyvää yötä.
free.